Kello 12.21. Aterian jälkeen ovat asukkaat päättäneet vetäytyä ruokalevolle. Minä olen Marakatti. Koko Nimeltään viidakossa. liikun. Tosi vikkelään. Bananeja. Vaikka Puut Meni on jo väärin. pullollaan. Ai niin menikin. Tosi vikkelään ei Mitä? ole yhdyssana. Tosi vikkelään. Minä Olen. laita hitaammin sitten. Minä Olen Marakatti. Koko Nimeltään viidakossa. liikun. Tosi. Sano yhteensä. Ei se ole Ei yhteen. se Eikö? ei. Kuka sen sanoo yhteensä? Sinä. Kun sinä sanoit. No aloita. Minä Olen Marakatti. koko Nimeltään viidakossa. liikun. Tosi Vikkelään. bananeja. Vaikka Puut on pullollaan. minä Söisin vain go. popseja. Jee. Jee. Kaakaan Ei makuinen. kun sun pitää sanoa vaan vain. Vain Kaaka on makuinen. keloks. Go. Pops. Mutta Maidon. kaakao. Maidoksi. Minä Tahdon. vain Koko. popseja. Anta chicken. Chicken. Massi. Next massiivi on yhtä. On massiivi. Chicken. Massiivi. Mä mä Tiedän, että se vie sulta mielen ja kielen